Kun laulettiin tuota äskeistä laulua, niin se on ainakin toisen tai kolmannen kerran sanoja muutettu. Alkuperäinen laulu alkoi, että oi mikä armo täällä jo olla, Jumalan lapsia perilleen. Sitten seuraava versio oli, että armoa on se vaan, kun täällä ollessaan. Pappa Halmela, jota aina silloin tämä oli, siteran kauan sitten Herran luokse mennyt hellu tai saarnaa, joka oli minulle kuin isähahmo ja rakasti ja kunnioitti Reino Halmelaa. Hän oli minulle pappa Halmela ja tuki loppuun saakka kaikella tavalla. Hän kerran tätä laulun muutosta sanoi, että nyt sinne on kirjoitettu, että armoa on se vaan, mutta kyllä se kukaan vieläkin on, on mikä armo! Ja kajautti niin, että perä siinä tärisee vieläkin siinä rakennuksessa. Se ei ollut mitään sanaa kikkailua häneltä, hän tarkoitti sitä. Että se on todellakin, oi mikä armo. Me lähdemme Mooseksen kirjasta nytkin liikkeelle, mutta tällä kertaa toinen Mooseksen kirja, sen luku 23. Ja sillä tavalla on kyllä ihan niin kuin Leksa tuossa sanoi, niin voi sanoa, että on aivan jatkoa tuohon äskeiseen kokoukseen ja sanaan. Ja täältä toinen Mooses 23, jakeesta 20 eteenpäin. Ja luetaan varmaan ainakin jossakin vaiheessa luvun loppuun. Toinen Mooses 23, jakeesta 20 Herran nimessä. Se on lupaus kaikki valtialta. Katso, minä lähetän enkelin sinun edelläsi, varjelemaan sinua tiellä ja johdattamaan sinua siihen paikkaan, jonka minä olen valmistanut. Ole varuillasi hänen edessään ja kuule häntä, äläkä pahoita hänen mieltänsä. Hän ei jätä teidän rikoksianne rankaisematta, sillä minun nimeni on hänessä. Mutta jos sinä kuulet häntä ja teet kaikki, mitä minä käsken, niin minä olen sinun vihollistesi vihollinen ja vastustajaisi vastustaja. Sillä minun enkelini käy sinun edelläsi ja johdattaa sinut amorilaisten, heettiläisten, perissiläisten, kanaanilaisten, hivviläisten ja jebusilaisten maahan, ja minä hävitän heidät. Älä kumarra heille jumaliansa, älä palvele niitä, äläkä tee niin kuin he tekevät, vaan kukista ne maahan ja murskaa niiden patsaat. Palvelkaa Herraa Jumalaanne, niin hän siunaa sinun ruokasi ja juomasi ja pitää puutteen sinusta kaukana. Siinä on yksi lukuisista vanhan liiton kirjoitusten Herran enkelin läsnäolon luvuista. Kun ekiveli täällä kysyi, mikä oli Jeesuksen nimi vanhassa testamentissa, vanhassa liitossa, niin täältä jostakin kuului, että Herran enkeli, eikä se väärin ollut sekään. Sillä silloin, kun Herran enkeli tai Jumalan enkeli isolla kirjoittaa, se on aina Herra itse silloin. Siellä on kohtia, joka tunnistaa asia yhteydestä, jolloin joku korkea enkeliruhtinas, kuten Gabriel tai Mikael ja niin edelleen. Muita ei nimeltä sanotakaan, mutta nämä kaksi se tunnistaa. Mutta yleensä aina, kun on Herran enkeli, se on Herra itse. Siinä vanha testamentillisessa ilmestymisen muodossaan. Ja tämän ihanan ja valtavan lupauksen hän antaa Herran enkelistä, joka kulkee Jumalan kansan edellä. Ja kun ajattelee vaikka pelkästään tällaista, viittasimme useita kertoja tuossa edellisessä, että on ollut taistelua ja tulee olemaan taistelua edessäpäinkin. Minun enkelini käy sinun edelläsi ja johdattaa sinut, ja sitten sanotaan mihin. Mutta siinä edellä hän sanoo, että minä olen sinun vihollistesi vihollinen ja vastustajaisi vastustaja. Ja siinä taistelussa ei voittajasta ole epäselvyyttä. Mutta meidät viedään siihen taisteluun. Ja niin kuin edellisessä kokouksessa katselimme, niin Jumalan suunnitelma, kun hän kasvattaa meitä oman kätensä alla, on aina kuulunut ja kuuluu tänä päivänä, että hän opettaa meidät käymään hengellisiä sotia. Amen. Ja kun katsomme eteenpäin tätä äskeistä lukua, niin luetaanpa heti vähän eteenpäin, jakeesta 27. Minä lähetän kauhuni sinun edelläsi. Pysähdyn hetkeksi. Kahdella tavalla sanotaan lukuisissa kirjoituksissa, että Herran kauhu kohtasi hänen vihollisiaan, tai Jumalan kauhu kohtasi hänen vihollisiaan. Ja tulemme varmasti joitakin niistäkin katselemaan nyt.
minä lähetän kauhuni sinun edelläsi ja saatan hämminkin kaikki kansat, joiden luo sinä tulet. Ja ajan kaikki vihollisesi pakoon sinun edestäsi. Juuri nyt tulee mieleen yksi sellainen, jossa minä konkreettisesti näin Jumalan kauhun valtaavan väkivaltaisen jengin. Asunnossa, jossa minä asuin siihen aikaan Turun Varissuolla 6. kerroksessa, lähdin lenkille, niin koko alakerta oli nuoria niin täpösen täynnä, että ei meinannut päästä yli siitä ja tupakan savu niin, että eteensä ei nähnyt. Minä menin ovesta ulos, jollakin tavalla pääsin heidän ylitseen ja näin sen aggressiivisen vihan hengen, joka siinä joukossa oli. Minä sanoin siinä ulko-ovella, että teidän on lähdettävä täältä. Niin sellainen nuori, vahvan näköinen kaveri lähti kävelemään ihan suoraan minua kohti ja sellaisen vihan ja tekisi mieli sanoa murhan hengessä, sanoi, että mitä sinä jätkä sanoit, ja oli tulossa kohti. Minä en sanonut ääneen yhtä ainutta sanaa. Minä sanoin, että Herra Jeesus Kristus, sinä olet sama, sinä olet sotajoukkojen Jumala. Vaihdetkoon se vihollisen henki ja ääni, joka tuossa nuorisojoukossa vaikuttaa. Siitä paikasta, niin kuin väkkärä, tämä nuori mies pyörähti ympäri ja pakeni takaisin suoraan sinne kerrostalon eteisen alakertaan. Ja kun minä tulin takaisin, niin tulin vähän katsellen eri talojen kulmien takaa, että missä täällä odotetaan. Mutta olin soittanut, ei ollut rahaa mukana, mutta siihen aikaan pääsi korttipuhelimista soittamaan poliisiin ja hätänumeron ilman rahaa tai ilman korttia. Ja minä soitin ja en ole varma, menikö se perille sinne, mutta minä kerroin osoitteen, missä on sellaista ja sellaista. Ja kun minä palasin lenkiltä reilun tunnin kuluttua, niin se oli tyhjä, ainoatakaan ei näkynyt missään. Mutta se tilanne, mitä tapahtui siinä vahvassa nuoressa kaverissa silmänräpäyksessä, kaikki se uho, hän oli ihan suoraan päälle tulossa ja edes ääneen en rukoillut, kun Jumalan kauhu valtasi sen joukon. Ja se vaikeni täysin, se siellä oli varmaan 30 ainakin niitä nuoria siellä alakerrassa. Minä lähetän kauhuni sinun edelläsi ja saatan hämminkin kaikki kansat, joiden luo sinä tulet. Ja ajan kaikki vihollisesti pakoon sinun edestäsi. Tässä on lupaus vihollisten pakoon ajamisesta, mutta Herra menee samaan, mitä me luimme tuomarien kirjasta. Ja minä lähetän herhiläisiä sinun edelläsi karkoittamaan hiviläiset, kanaanilaiset ja heettiläiset sinun tieltäsi. Mutta minä en karkoita heitä sinun tieltäsi yhtenä vuotena, ettei maa tulisi autioksi, eivätkä metsän pedot lisääntyisi sinun vahingoksesi. Jälleen pysähdyn. Jumala antaa armossaan voiton jossakin hengellisessä taistelussa, mutta hän tietää, että jos hän päästää meidät kerralla tällaisesta, jossakin vaanii sellainen henkivalta, jonka suhteen me emme ole olleet valvovia. Hänen täytyy pitää meidät valvovina ja antaa askel askeleelta voittoja tässä hengellisessä elämässä ja kilvoittelussa, jossa me olemme. Muuten metsän pedot lisääntyvät teidän turmioksenne, niin kuin sana sanoo. Vähitellen minä karkoitan heidät sinun tieltäsi, kunnes olet tullut kyllin lukuisaksi ottamaan haltuusi maan. Ei kainostaan ole kysymys lukumäärästä, vaan hengen voimasta. Kun Jumala on riisunut omasta itsestä ja omasta voimasta. Minä kuuntelin jollakin autoajelulla Radio Patmosta ja Erkki Karjalainen, nyt Herran luona pitkään jo ollut, Arne Ylpön työtoveri, niin kuin tuli mainituksi jo edelliskerralla, kertoi siitä, että tässä maailmassa kaikki ohjaa ja kasvattaa meitä, että meistä täytyy tulla jotakin. Meistä täytyy tulla tavalla tai toisella suurta. Mutta kun Jumala ottaa tähän kouluun, niin hän kasvattaa meistä pieniä. Että hän saisi tyhjentää meidät ja sitten tyhjät täyttää. Ja tätä työtä hän voi joskus tehdä ja tekee joskus, että kerralla on voitettu joku hengellisen taistelun alue. Mutta joskus hän pitää meitä vähän pihneissä ja ottaa selvää, mitä meissä todella on sisällä. Rakkaat ystävät,
voisimme mennä evankeliumissakin moneen kohtaan, että Herra Jeesus aina otti ja aina ottaa ihmisestä, jossakin kohti tulee tilanne, jossa hän ottaa sinusta ja minusta ulos sen, mitä meistä todella on. Aamen. Se ei pysy piilossa. Se tulee tavalla tai toisella. Mutta hän menee tässäkin takuuseen siitä, että enkeli kulkee edellä, ja jos te rakastatte minua, olette vilpittömät ja puhtaat minun edessäni, niin minä olen teidän vihollistenne vihollinen, ja minä voitan teidän sotanne ja taistelunne. Ja sitten hän tulee tänne. Vähitellen minä karkoitan heidät sinun tieltäsi, kunnes olet tullut kyllin lukuiseksi ottamaan haltuusi maan. Ja minä asetan sinun rajasi kaisla merestä filistealaisten mereen ja erämaasta Eufrat virtaan asti, sillä minä annan maan asukkaat teidän valtaanne, ja sinä karkoitat heidät tieltäsi. Tässä on suora lupaus Israelille. Sekin tuli jo täällä alkurukouksessa Israelin puolesta, että tuo maa ei ole koskaan vielä ollut päivääkään niissä rajoissa, jotka kaikki valtias Jumala sille antoi. Mutta sekin päivä lähestyy. Ja kukaan ja mikään ei pysty pidättämään. Jumalan kansa saa Jumalan sille antamat rajat. Ja sitä kohti ollaan menossa. Mutta heti kun hän puhuu näistä rajoista, niin hän jälleen palaa tähän. Älä tee liittoa heidän, äläkä heidän jumaliensa kanssa. Ihminen on tällaista tekoa. Jumalan täytyy edes takaisin lupausten ja varoitusten sanalla viedä meitä tällä matkalla. Ja tässäkin jälleen tämän valtavan lupauksen jälkeen hän palaa tähän. Älä käännä päätäsi Egyptin jumaliin enää, kun sieltä olet lähtenyt. Äläkä tee liittoa minkäänlaista rauhanomaisen rinnakkaisella sopimusta minkään pimeyden voiman kanssa. Se on Herran sana. Älkööt he jääkö asumaan sinun maahasi, etteivät saattaisi sinua tekemään syntiä minua vastaan. Sillä jos sinä palvelet heidän jumaliansa, on se sinulle pallaksi. Mutta tämä valtavan ihana lupaus, ja vielä kerran palaamme ainakin kerran tuohon edellisen kokouksen sanaan, siitä, että Herra valitsee nimensä asumisen jossakin. Ja nyt kun näyttää Herran enkelin, joka kulkee lunastetun kansan edellä, niin hän sanoo, että minun nimeni on hänessä. Ja sen tähden, koska minun Jumalan pyhä nimi on hänessä, niin pidä nämä raamit mielessäsi, jolla sinä voit vaeltaa voittoisasti tämän ajan alhojen taipaleen kotiin saatta, kun me täältä kerran lähdemme. Raamattu puhuu vihollisen vallasta ja voimasta monella tavalla ja monesta näkökulmasta ja vihollisen taktiikoista ja tekniikoista ja ties mistä hyvin monella tavalla, niin kuin Raamattua tuntevat tietävät. Mutta kaksi niistä on tänään laskettu voimallisesti sydämelleni. Kaksi, joita on jo kohdattu tällä tontilla ja tällä paikalla. Kaksi, jotka vielä tulevat yrittämään. Mutta se Jumala, joka Herran enkelinä käy edellä, haluaa muistuttaa, että vihollinen on riisuttu aseista, se on voitettu vihollinen. Ja Jumala on valinnut tämän paikan omaa ilmestymistään varten, ajatellen sekä Suomen Sionia että itärajan tuolla puolella olevia juutalaisia. Jumala on valinnut. Ja me tulemme kohta siihen, että rakkaat ystävät, minä sanon nyt painokkaasti, ja tätä en sano minä, vaan Herra. Tämä on yksi niistä asioista, joita minä en uskaltaisi nousta sanomaan, ellei minä olisi Herran neuvottelussa nähnyt, mitä minä sanon. Tämän paikan kanssa ei kykene kilpailemaan koskaan ainoakaan toinen paikka. Jumala on valinnut tämän paikan. Ja mielettömyyttä on kaikki yrittää nostattaa jokin samanlainen kilpaileva paikka jossakin täällä ympäristössä.
Herra Jeesusta voidaan julistaa ja tulee julistaa kaikkialla missä tahansa. Hän ilmestyy siellä, missä häntä julistetaan. Mutta tämän erikoisen valinnan kohdalla, joka alkoi sieltä, hän alkoi laskea nimeään tähän paikkaan, kun hän lähetti Kalevan viimeisenä uskovaisena päällikkönä tähän paikkaan. Silloin Israelin pyhä alkoi merkitä tätä paikkaa tavalla, kuin ei ainoatakaan täällä 10 kilometrien ja 100 kilometrin säteellä. Rakkaat ystävät, niin pyhät sanat ovat, mutta sanon ne, se on näin sanoo Herra. Ja mieletön on Herraa vastaan taistelee, joka kilpailevia yrityksiä koittaa nostaa tälle asialle. 2 vihollisen ilmenemismuotoa, susi ja käärme. Ja miten onkaan, että tällä paikalla on surmattu molemmat. Jumala on lähettänyt symbolisen kuvan siitä, minkälainen taistelu on käynnissä, mutta aivan kädestä pitäen halunnut muistuttaa, että minä olen käynyt Herran enkelinä edellä avaamaan tämän paikan. Ja nyt on vain seulonta käynnissä. Moni on lähtenyt. Painoiko joku jotakin sellaista nappia, jossa... Eli painoitko vahingossa jokin... Osuiko käsi vahingossa johonkin, joka vei... Varmaan osui johonkin. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Apostoli Paavali on lähestymässä siellä viimeisten merkittävien sanojensa jättämistä. Hän lähettää Miletosta sanan Efeson vanhimmille ja sanoo siellä sellaiset sanat, jotka ovat mitä ajankohtaisimmat meille täällä tässä tällä hetkellä. Paavali on siellä jossakin kohti varoitetaan, niin kuin te Raamatta tuntevat tiedätte. Ja hän sanoo sellaisetkin sanat, että mitä te teette, kun särjytte minun sydäntäni. Minä olen valmis, en ainoastaan sidottavaksi, vaan kuolemaan Jerusalemissa Herran Jeesuksen nimen tähden. Se ei ole tässä luvussa, mutta halusin sanoa senkin. Mutta sitten, apostolien teot 20 jakeesta 22 eteenpäin. Ja nyt katso, minä matkustan sidottuna hengissä Jerusalemiin, enkä tiedä mikä minua siellä kohtaa. Sen vain tiedän, että pyhä henki jokaisessa kaupungissa todistaa minulle ja sanoo, että kahleet ja ahdistukset minua odottavat. En minä kuitenkaan pidä henkeäni itselleni minkään arvoisena, kunhan vain täytän juoksuni ja sen viran, jonka minä Herralta Jeesukselta olen saanut. Jumalan armon evankeliumin todistamisen. Ja nyt katso, minä tiedän, että te enää saa nähdä minun kasvojani. Ei kukaan teistä, joiden keskuudessa minä olen vaeltanut ja saarnannut valtakuntaa. Sen tähden minä todistan teille tänä päivänä, että minä olen piaton kaikkien pereen. Sillä minä en ole vetäytynyt pois julistamassa teille kaikkea Jumalan tahtoa. Ottakaa siis itsestänne vaari ja kaikesta laumasta, johon pyhä henki on teidät pannut kaitsijoiksi, paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellään on itselleen ansainnut. Ja sitten, kuinka sen täytyy särkeä tämän jalon apostolin, entisen ylpeän Saulus Tarsolaisen, mutta sitten Herran koulussa jalon apostolin sydäntä. Minä tiedän, että minun lähtöni jälkeen teidän keskuuteenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä, ja teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka väärää puhetta puhuvat, vetääkseen opetuslapset mukaansa. Valvokaa sen tähden ja muistakaa, että minä olen 3 vuotta lakkaamatta, yötä ja päivää kyynelin neuvonut teitä itse kutakin. Näin on ollut, ja näin on, ja näin tulee vieläkin olemaan. Se särki Paavalin sydäntä, että heidän omasta keskuudestaan jokin inhimillisesti vahva ihminen, jokin, joka haluaa Jumalan valtakunnan työhönkin oman Eskon puumerkin,
tai jopa kätketysti haluaa jokin oman lehmän ojaan, niin aletaankin pitää tällaisista vaikuttimista kokouksia ja tilaisuuksia. Ne tulevat tyhjiin raukeamaan, eikä ikinä tule täyttä siunausta sellaisen ylle. Meidän vaikuttimemme tähän työhön täytyy olla puhtaat. Ei mitään omaa iskopuumerkkiä, ei mitään omaa lehmää ojassa. Tämä seurakunta on Herran seurakunta, jonka omalla verellään on itselleen ostanut. Amen. Ja siihen ei mahdu muita omistajia, ei kerta kaikkiaan mahdu. Mutta aina on ollut lihan mukaan tähän työhön lähteneitä. Minä olen sanonut evankeliumin talolla, että kun tulee mies, joka pyytää yhdestä saarnasta 1500 euroa, jossakin kohti tinki, että jos 800 euroa saisi yhdestä saarnasta. Minä olen sanonut ja sanon, Jumala ei ole koskaan kutsunut sinua tälle paikalle, joka tästä päästä lähtee Jumalan valtakunnan työhön. Me voimme olla huomenna niiden kaarneiden tarpeessa, niin kuin Elia Keritin purolla. Me voimme hyvin olla siellä, mutta jos me elämme hänen tahdossaan sitä rakastaen ja täyttäen, hän pitää meistä huolen. Aivan varma asia on. Meidän ei tarvitse sitä murehtia. Me palaamme tähän apostolitekoon, mutta käydään psalmissa, jos minä oikein muistan, 50, kyllä, psalmi 59. Siinä ei puhuta susista, mutta tämä on niin valtavan kuvaava sana, kun puhutaan ulvista koirista. Millä tavalla tällainen lihan mieli, kun se lähtee myrkyttämään myöskin sitä työtä, mitä täällä on tehty Herran vaikuttamana. Aina löytyy niitä, jotka lähtevät kuin kulkukoirat. Ja minä nyt nimittele ketään, eikä puhu halventavasti. Aina löytyy niitä, jotka löytävät nipistelyjä, jonkin nyppimisen aihetta, lähtevät kylvämään jotakin valekylvöä. Saadakseen Herran kansaan kylvettä, jos ei muuta, niin veljen ja sisarten välille kyräilyn toinen toistensa suhteen, kehen voi luottaa, kehen ei voi luottaa. Mutta Jumala tekee vääjäämättä tätä omaa työtään. Hän paljastaa kaikki kulkukoirat ja paljastaa kaikki ulvat sudet, kaikki vaanivat sudet ja hän tulee paljastamaan kaikki myrkkykäärmeet. Psalmi 59, jakeesta 7. He tulevat ehtoolla, nyt on ajan ehtoo. Ei vain tämän päivän, vaan ajan ehtoo. He tulevat ehtoolla, ulvovat kuin koirat ja kiertävät kaupunkia. Katso, he purkavat suustaan sisuansa, miekat ovat heidän huulillansa, sillä kuka sen kuulee. Mutta sinä, Herra, naurat heille, sinä pidät kaikkia pakanoita pilkkanasi. Sinä minun väkevyyteni, sinusta minä otan vaarin. Sinä Jumala, sillä Jumala on minun linnani. Minun armollinen Jumalani käy minua kohden. Jumala antaa minun nähdä ilon vihollisistani. Me emme iloitse, jos joku kaatuu, emme. Mutta me iloitsemme Herran voitosta, jonka me näemme kaikkien näiden taisteluiden kohdalla. Me emme pyydä kostoa, emmekä onnettomuutta kenellekään. Me olemme Uuden liiton kansaa, pyydämme armollisen Jumalan ilmestymistä, olkoon ollut kuka ja mikä, minkälaisessa tilanteessa tahansa. Meidän osamme ei ole tuomio. Meidän osamme, minä pidän sormen tuossa ja käväsen Leksaundin siunatusti ja profeetallisesti tuonut sitä Luukkaan 4. luvusta, niin ei ollut tarkoitus, mutta tässä Herra muistuttaa ja sitten me menemme psalmi 59 kautta takaisin apostolien tekoihin. Luukkaan 4. yksi sellainen asia, joka avaa myöskin meidän ymmärrystämme. Jakeesta 18. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voinut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta, sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, saarnaamaan Herran otollista vuotta. Ja käärittyään kirjan kokoon hän antoi sen palvelijalle ja istuutui, ja kaikkien synagogassa olevien silmät olivat häneen kiinnitetyt. Tiedättekö, miksi ne olivat myöskin erikoisesti kiinnitetyt häneen? Jeesuksen aikana, jos lainattiin ja otettiin kirjoituksesta jokin katkelma, niin tuli ottaa koko se asiayhteys. Jeesus jätti sanomatta jotakin. Ja pelkästään siitä hämmästyksestä he kääntyvät katsomaan. Jeesus tiesi, hän saa heidän huomionsa sillä.
hän jätti meidän Jumalamme koston päivää. Koska ei ollut meidän Jumalamme koston päivä. Oli armun päivä ja aika, kun maailman vapahtaja tuli tänne. Mutta nyt me alamme lähestyä hetkeä, jolloin meidän Jumalamme koston ja tuomion päivä on käsillä. Sen sanan profeetallinen toteutuminen on käsillä. Koko tämän maan ja maailman ja maan piirin kanssa. Psalmi 59, uudelleen jakeesta 10. Sinä minun väkevyyteni, sinusta minä otan vaarin, sillä Jumala on minun linnani. Minun armollinen Jumalani käy minua kohden. Jumala antaa minun nähdä iloni vihollisistani. Älä heitä tapa, ettei minun kansani sitä unhottaisi. Saata voimallisi heidät harhailemaan ja syöksi heidät maahan, Herra meidän kilpemme. Jälleen minä pysähdyn. Aapeli Saarisalo sanoi, että tällaiset Raamatun kohdat Uuden liiton ihmisen täytyy ymmärtää siitä näkökulmasta, että me emme toivota mitään tällaista kenellekään. Jumala puhuu profeetallisesti, että näin tulee tapahtumaan, jos hänet hyljätään ja armo pidetään halpana. Ja silloin asettuu kohdalleen, että mikään kauna ja koston halu ei meissä löydä asuntoa, kun me luemme tällaisia sanankohtia. Älä heitä tapa, jakeesta 13. Minkä he huulillaan puhuvat, sen he suullaan syntiä tekevät. Joutukoot he ylpeydessään kiinni kirousten ja valheiden tähden, joita he puhuvat. Hävitä heidät vihassasi. Siis Aapeli Saarisalo sanoo, että Jumala tulee hävittämään heidät vihassaan, elleivät he tee parannusta. Se on se Jumalan ilmoituksen ydin tällaisessa sanankohdissa. Ja tietäkööt he, että Jumala hallitsee Jaakobissa maan ääriin saakka. Ja sitten Pyhä Henki toistaa tämän näistä kulkukoirista, jollaisia niin monista uskoviksi tunnustautuvista pyrkyreistä ja kiipeilijöistä tulee. Oi Jeesus. He tulevat ehtoolla, ulvovat kuin koirat ja kiertävät kaupunkia. He harhailevat ruuan haussa, elleivät tule ravituiksi, he murisevat. Mutta minä veisaan sinun väkevyydestäsi ja riemuitsen aamulla sinun armostasi, sillä sinä olet minun linnan ja pakopaikkani minun hätäni päivänä. Sinä minun väkevyyteni, sinulle minä veisaan kiitosta, sillä Jumala on minun linnani ja minun armollinen Jumalani. Rakkaat ystävät! Minä olen koskaan eläessäni vuosikymmenten aikana jakeen 7, jakeen 15 äärellä, että he tulevat ehtoolla ja ulvovat kuin koirat. Ja Pyhä Henki paljastaa heidän todelliset vaikuttimensa olla sitaatissa erotyssä. En koskaan sellaisella Jumalan pelolla ole katsellut näitä jakeita kuin ennen tänne tuloa. Ja olen kyllä sen ahdistukseni ja kipuni ja kyvyttömyyteni sanoa ääneen mitään sen äärellä. Olen kyllä kokenut, että Herra, asiat ovat nyt sellaisia, että tuolla valtakunnassa, syvyyden valtakunnassa, ei ja ilmavaltojen hallitsijatoimista, ei mistään hinnasta haluttaisi puhuttava tässä paikassa tällaista sanaa. Mutta minä en voi olla puhumatta. Minä vielä kerran sanon, että niin väkevästi ja voimallisesti tämä sana minun sydämelleni laskettiin. Herra on ainoa meidän pakopaikkamme, ainoa meidän turvapaikkamme. Aina siellä täällä kerron, että minulla on huoneen taulu, jossa on ainoastaan teksti. Jeesus on ainoa turvapaikka. Ja kerran sinne tuli Lassila Tikanojan huoltoyhtiön nuorehko mies. Vähän reteästi pyörähteli siinä keskellä ja ei mitenkään koppava, mutta vähän nuoren miehen reteydellä korjaamaan parvekkeen oven tiivistettä. Sitten hän huomasi sen taulun, niin hän rykäisi ja kohesti ryhtiä ja rupesi teitittelemään minua. Se oli hänen tapansa osoittaa Herralle kunnioitus. Siinä on ihmeellinen arvovalta siinä nimessä, kun se oikeassa paikassa oikealla hetkellä tulee. Meidän ainoa pakopaikkamme ja turvapaikkamme on Herra. Mutta pyhä sana paljastaa nämä vaativat, nämä hiipivät, nämä omaa etuaan etsivät, omaa
Eskon puumerkkiään rustaavat, ulvovat, kyljä kiertelevät, myrkkyä kylvävät. Epäsopua eri puraa Jumalan lasten välille kylvävät, että saataisiin Herran työtä, sen voima ja arvovaltaa madallettua. Kaiken tällaisen lävitse Herran enkeli, joka on luvannut käydä tämänkin paikan edellä ja perässä ja sivuilla ja päällä ja alla ja kaikessa. Minä toistan siitä hetkestä, kun Herra kaikki valtias lähetti Kalervon veljen tänne viimeiseksi päälliköksi uskovaisena miehenä. Hän laski nimensä tähän paikkaan tavalla kuin harvaan paikkaan Suomen maaperällä. Ja rakkaat ystävät, sinä, joka sitä vastaan nouset vehkeilemään, nouset kaikki valtiasta vastaan vehkeilemään. Ja siihen sotaan meistä kenenkään ei soisi joutuvan. Apostolien tekojen luku 20. Vielä uudelleen tuolta jakeesta 31. Vai luettiinko sitä äsken? Valvokaa sen tähden ja muistakaa, että minä olen 3 vuotta lakkaamatta yötä ja päivää kyynelin neuvonut teitä itse kutakin. Voi olla, että joku sanoo sitten tuolla nurkan takana, että mikähän se kuvitteli olevansa miehiään. Mutta minä voin vakuuttaa sinulle, että sillä Herralla, joka minulla on armo tuntea, hänellä on keinot riisua minusta ja lyödä maan tomuun, jos ylpeän oppi hitusenkin nostaa päätään. Mutta en minä sattumana pidä sitä, että tällainen sana tuotiin, kun siitä on 3,5 vuotta, kun ensimmäisen kerran olin tässä paikassa julistamassa Jumalan sanaa. Minä en siis korota nyt sitä, että minä olin täällä 3,5 vuotta sitten, vaan minä korotan sitä, että 3,5 vuotta kun on kulunut siitä, niin Herra sanoo, että nyt nämä sudet, ne ovat yrittäneet jo, siellä omasta joukosta ne on lähtenyt niitä, jotka myrkkyä kylmävät ja pystyttävät kilpaileviä leirejä. He kiertävät kyliä ja kylvävät, mitä kylvävät. Tämä ajanjakso on mennyt. Ja ei ennen eikä jälkeen, nyt Pyhä Henki toi tämän sydämelleni. Kun tämä ajanjakso on kulkenut. Minä en tiedä, mitä on ollut. Minä en tiedä, ketä tästä yhteydestä on lähtenyt. Minä en tiedä, kuka pystyttää mitäkin. Mutta Pyhä Henki tietää. Herra tietää. Ja sentään hän alkoi puhua minulle tästä sanasta. Minä olin kuin neuvoton pikku poika tämän äärellä. Mitä minä voin, Herra, puhua tuollaista sanasta? Minä en osaa, minä en ymmärrä, minä en tiedä, mitä sinä tarkoitat. Ja Herra sanoi vain, tässä on sanakohta, tässä on toinen sanakohta, tässä on 3. sanakohta. Lue, puhu, vahvista. Minä, Herra, vahvistan sen, kun aika on, että se on ollut näin sanoo Herra. Valvokaa sen tähden ja muistakaa, että minä olen 3 vuotta lakkaamatta yötä ja päivää kyynelin neuvonut teitä itse kutakin. Ja nyt minä uskon teidät Jumalan ja hänen armonsa sanan haltuun. Hänen, joka on voimallinen rakentamaan teitä ja antamaan teille perintöosan kaikkien pyhitettyjen joukossa. En minä ole halunnut kenenkään hopeata ja kultaa tai vaatteita. Te tiedätte itse, että nämä minun käteni ovat työläänsä hankkineet, mitä minä ja seuralaiseni olemme tarvinneet. Kaikessa minä olen osoittanut heille, että näin työtä tehden tulee huolehtia heikoista ja muistaa nämä Herran Jeesuksen sanat, jotka hän itse sanoi. Autuampi on antaa kuin ottaa. Ja tämän sanottua hän polvistui ja rukoili kaikkien heidän kanssansa. Ja he ratkesivat kaikki haikeasti itkemään ja lankesivat Paavalin kaulaan ja suutelivat häntä. Ja enimmän suretti heitä se sana, jonka oli sanonut, etteivät he enää saisi nähdä hänen kasvojansa, ja he saattoivat hänet laivaan. Tämän entisen ylpeän fariseuksessa ollut tarsolaisen sydän oli niin muutettu, että hän osoitti sitä rakkautta loppuun asti niille, joille hänellä oli ollut armo julistaa Herran sanaa. Kutsui vielä toisesta kaupungista vanhimmat ja puhui profeetallisesti heille tämän sanan. Ja sitten yhdessä he polvistuvat sen Herran kasvojen alla, joka heidänkin syntivelkansa oli verellään maksanut. Ja rakkaat ystävät,
siihen valintaan, jonka Jumala kaikki valtias on kohdistanut tähän paikkaan. Hän on halunnut kuin kädestä pitäen näyttää nämä kaksi vihollisen juonta. Sosi lähestyi konkreettisesti ja kirjaimellisesti veli Leksaa. Ja se sosi toimitettiin pois päiviltä. Tällä alueella on koettu tämä. Toinen asia. Me käännämme Raamatun alkulehtiä. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 3. Ja se alkaa tällä tavalla. Mutta käärme oli kavalin kaikista kedon elämistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt. Ja se sanoi vaimolle, onko Jumala todella sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista. Kaikki muistavat tämän. Onko Jumala todella sanonut? Käärme oli kavalin kaikista kedon elämistä. Apostoli Paavali tiesi tämän hyvin. Apostoli Paavali tiesi myöskin, että sielumioinen saatana tänä käärmeenä, hengellisesti puhuen, yrittää luikerrella Jumalan kansan rivistöihin. Ja hän kirjoitti korintolaisille toisessa kirjeessä luvussa 11 alusta. Jospa kärsisitte minulta hiukan mielettömyyttäkin, ja kyllä te minua kärsittekin. Sillä minä kiivailin teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minä olen kihlannut teidät miehelle, yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Toinen korintolaiskirja luku 11 sieltä alusta. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudessa, joka teissä on Kristusta kohtaan. Vihollinen ei muutu. Käärme oli kavalin kaikista kerran eläimistä. Henki valtana Lucifer heisi ruhtinas, joka oli Jumalan käden jäljiltä täydellinen kauneudessa, viisaudessa ja laajalti suojaavainen. Mutta suuressa ylpeydessään ja kaupan käynnissään hän nousi kapinaan Jumalan taivaissa, teki majesteettirikoksen. Ja tästä korkeasta kerubista, enkeliruhtinaasta, sen ylpeyden aiheuttavan aikaansaavan ratkaisun perusteella tuli sieluvihollinen saatana. Ja niin kuin se käärmeen kautta kommunikoi langettavat sanansa paratiisissa, tuo henkivalta tänä päivänä koettaa tehdä aivan samalla tavalla. Ja nyt rakkaat ystävät, minä en tiedä, mitä rakas voideltu veljemme Juha Hartikainen on täällä puhunut kesällä. Minä en tiedä. Mutta hengessäni minä tiedän paljon, että hän on ollut profeetallisella sanalla liikkeellä täällä. Eikä ole sattumaa, että käärme konkreettisesti loikerteli tänne alueelle, käärme varoittimista huolimatta, eikä ole sattumaa, että sen pää jää murskattuna oven väliin tuolla ulkorakennuksessa. Käärmeeltä on rikki poljettu pää, sanoo Jumalan pyhä sana. Ja koska se ei fyysisesti voi tehdä sitä enää, se yrittää tulla tekemään sitä henkivaltana. Ja siihen apostoli Paavali viittaa täällä, kun hän sanoo nuo sanat. Minä pelkään, että käärme kavaluudellaan tulee yrittämään saada teidät pois siltä alkuperäiseltä puhtaalta Jumalan sanan ja hengen viitoittamalta tieltä. Rakkaat ystävät, minulla oli jotakin, mitä olen kirjoittanut muistiin, jota aion teidän kanssanne myöskin jakaa tänään. En mitä siitä sanoisi, mutta jonkin Raamatun kohdan, me tulemme siihen ehkä aivan kohta. Mutta ennen sitä, nyt minun täytyy ottaa Raamattu kansalle käännös, koska siinä on niin paljon tarkemmin ja paremmin. Profeetta Jesajan kirja luku 27. Raamattu puhuu käärmeestä, mitä erilaisimmalla tavalla kuvaten ihmisten tavalla tämän henkivallan käyttäytymistä. Se on ryövivä, se on luikerteleva, se on jopa lentävä käärme Jumalan sanassa. Tuo henkivalta, kun se yrittää tulla. Ja
Herra halusi muistuttaa Juha Harkkaisen täällä ollessa, että tämä käärmevalta, se yrittää tänne, mutta jos te pysytte minun raiteillani, niin käärmeitä yhä on rikki poljettu pää. Se on murskattu, se on riisuttu aseista ja minä herra olen voittaja tämän paikan kohdalla, kaikissa mahdollisessa, mitä tulevan pitää. Jesaja 27 sieltä alusta ihan pikkaisen vain. Sinä päivänä tämä on voiton päivä myöskin Israelille, mutta myöskin Uuden liiton seurakunnalle. Sinä päivänä Herra vaatii tilille Leviatanin liukkaasti pakenevan käärmeen. Leviatanin kiemurtelevan käärmeen. Hän lyö sitä terävällä, suurella ja vahvalla miekallaan. Hän tappaa meressä olevan lohikäärmeen. Minä pysähdyn pieneksi hetkeksi. Herra muistuttaa nyt juuri tällä hetkellä, kuinka luonnollisissa, tämäkin olen kertonut kokouksissa, mutta kaikki eivät ole kuulleet. Näissä luonnollisissa, luonnollinen vilja ja miten sitä käsitellään ja käytetään, se on kuvaa hengellisestä viljasta, Jumalan väärentämättömän sanasiemenestä, jos vilja on aitoa ja alkuperäistä. Tiedättekö, että maailman puhtaasta siemenviljasta Rockefeller-säätiö, tällainen rappari hengellä, Vapaavuori ja Bilderberger hengellä täytetyt organisaatiot omistavat 90% maailman puhtaasta siemenviljasta. Ja he tarjoavat tilalle kylvöön niin sanottua hybridiä viljaa, jota on geenimanipuloitu. Se antaa suuren sadon ja maistuu erittäin hyvälle, mutta se ei koskaan kykene tuottamaan enää uutta viljaa. Se hyvän makuinen ja runsas ei kelpaa edelleen siemenviljaksi. Ja yksi perustelu oli, että siellä jossakin Arizonassa vai missä se oli, elää sellainen liskolaji, joka erityisen paljon pitää tästä hybridistä siemenviljasta. Ja että se lisko pysyy hengissä, niin tätä hybridia viljaa on tuotettava paljon, kun se tykkää siitä. Ja kun minä tuon kuulin, niin hakematta Pyhä Henki puhui. Se suuri lisko, se lohikäärme, jota perkeleksi ja saatanaksi kutsutaan, se pitää manipuloidusta siemenestä. Se pitää sellaista, joka ei kykene synnyttämään enää terveitä lapsia Jumalan valtakuntaan. Oi, kun se ilahtuu sellaista siemenestä, kun se on sekoitettu jollakin tavalla. Mutta vielä kerran, se ei kykene sekoitettu siemen, ei koskaan kykene synnyttämään terveitä lapsia Jumalan vilja-aittoihin, Jumalan valtakuntaan. Ei koskaan. Amen. Mutta tämä henkivalta käyttäytyy tälläkin tavalla kiemurellen, kaarellen, ryömien, manellen, lentäen, kaikilla mahdollisilla keinoilla yrittäen hivuttautua Jumalan kansan rivistöihin. Eikä sitä paljasta mikään muu kuin Jumalan Pyhä Henki. Amen. Jumalan Pyhän Hengen elävä läsnäolo ja voima. Ja Herran sana, josta Pyhä Henki voi ottaa, kun on täällä paljastanut nämä juonet ja näyttänyt kädestä pitäen, mitä ne ovat. Ja sitten tämä ihana lupaus. Raamattu kansalle on väliotsikoinut Israelin paluu ja uudistus. Kun nuo käärmeet on lopullisesti paljastettu ja osoitettu paikkaansa, sinä päivänä sanotaan, ihana viinitarha, laulakaa siitä. Sitä me haluamme laulaa tässäkin paikassa. Jumalan ihanasta viinitarhasta ja hänen taivaallista suunnitelmastaan tämän paikan ja tämän kansan ja hänen valitun omaisuuskansansa kohdalla, mitä se ikinä onkin. Minä, Herra, olen sen vartija. Minä kastelen sitä kaiken aikaa, öin ja päivin. Minä vartioin sitä, ettei mikään sitä vahingoittaisi. Ja tämän vartijan lävitse ei puikkeleeni enää minkäänlainen susi, eikä minkäänlainen käärme. Herra menee siitä takuuseen. Ja me uskomme, rakkaat ystävät, kun tässäkin paikassa ja sen työn kohdalla, jonka Herra on aivoitellut täällä ja tämän kautta tapahtuvan, me tulemme kohtaamaan näitä taisteluita vielä. Mutta Jumalalle kiitos. Vihollisen juonet eivät ole meille tuntemattomat. Herra on ne paljastanut, Herra tulee ne edelleen paljastamaan. Minä kirjoitin jossakin kohti
lähellä olevat näette, minä olen kirjoittanut tuonne ison otsikon sanon kauhu. Me luimme sen johdantosanassa jo. Ja sitten täällä on Jumalan kauhu ja muutamia Raamatun kohtia. Ja täällä on Herran kauhu ja muutamia Raamatun kohtia. Ja tähän minä olen kirjoittanut suoraan myöskin isosta Raamatun tietosanakirjasta. Tämä on myöskin ihan hengen innoittama teksti ymmärtää Jumalan kauhua, Herran kauhua, jonka hän laskee vihollistensa ylle, kun hän omiaan varjelee. Näin IRT. Suojellakseen omiaan Jumala itsekin synnyttää pelkoa kansoissa ja yksityisissä ihmisissä, jotka ovat hänen omiensa vastustajia tai joiden voidaan arvella tulevan niiksi ja haluavan vahingoittaa heitä. Me emme lue kaikkia näitä Raamatun kohtia, mutta katsotaan jokunen. Toinen aikakirja 20 ja 29. Raamattua tuntevat varmasti muistavat, että se on Joosafatin aikaa, mitä silloin eletään. Joosafatkin lankeaa sitten väärin ekumenisiin kanssakäymisiin sellaisenkin kuninkaan kanssa, joka kanssa ei olisi tullut. Ja Herra antaa heidän laivojensa särkyä, eivät he pääse määrä satamaan. Mutta Joosafat oli monessa Jumalan mielenmukainen, Herran mielenmukainen Herran välikappale. Toinen aikakirja 20 ja 29 on tällainen. Siellä kerrotaan edellä, mikä oli tilanne ollut. Jumalan kansalle heidän omasta mielestään ylivoimainen tilanne. Mutta sitten jäi 29. Ja Jumalan kauhu valtasi kaikkien maitten valtakunnat, kun ne kuulivat Herran sotineen Israelin vihollisia vastaan. Täällä varmasti tietävät, että kuuden päivän sodan aikana 6-7, Jom Kippur sodan aikana 7-3, koettiin täsmälleen tällaisia Jumalan ihmeitä lukuisia, ja vain ne selittivät, että lähes vartioimattomana oleva maa selviää lukumääräisesti aivan ylivoimaisesta vihollisesta. Syyrian ja muiden tankit juuttuvat hiekkaan kiinni, ja siellä tapahtuu vaikka mitä. Ja sitten Herran kauhu valtaa kansat, jotka hänen kansansa vastaan sotivat. Minä koitan nopeasti katsella, minkä muutaman muun sanankohdan me ottaisimme, mitä tänne kirjoitin nopeasti. Jeremian kirjan 15 ja 8. Sielläkin on varmasti jokin, niin kuin sanoin, emme lue kaikkia näitä. Jeremian 15 ja 8. Heidän leskiänsä on oleva enemmän kuin meren hiekkaa. Minä tuon heidän nuorukaistensa äitien kimppuun hävittäjän keskellä päivää. Langetan äkkiä heidän päällensä tuskan ja kauhun. Voi ihmisiä silloin. Heillä on ollut armon aikansa ennen sitä, mutta he ovat kulkeneet sen ohi. Ja nyt ei ole mitään pahuuta, kun tämä Herran kauhu lasketaan ylle. Tässä luvussa 15 minä puhuin tästä viikko sitten Toimiksella Hämeenlinnassa, mutta kääntäkää sivua Jeremia 15, luetaan jakeesta 15 sinne luvun loppuun. Jeremia, niin Jumalan mielenmukainen mies kun oli, niin Herran koulussa joutui käymään näitä lävitse, ja sinä ja minäkin joudumme. Herra testaa meidän vaikuttimemme. Onko kaikki, mitä meidän suustamme tulee ulos, onko se jaloa ja oikeata, joka voi rakentaa Jumalan valtakuntaa ja hänen suunnitelmia? Jeremia 15, jakeesta 18. Jeremia siis itkee täällä näin. Jumalan itkevä profeetta. Miksi kestää minun kipuni ainiaan ja haavani on paha eikä tahdo parantua? Sinä olet minulle kuin ehtyvä puro, kuin vesi, joka ei pysy. Sen tähden näin sanoo Herra. Jos sinä käännyt, niin minä sallin sinun kääntyä, ja sinä saat seisoa minun edessäni. Jos sinä tuot esiin jaloa et arvotonta, niin sinä saat olla minun suunani. He kääntyvät sinun tykösi, mutta sinä et käänny heidän tykönsä. Ja minä teen sinut vahvaksi vaskimuuriksi tätä kansaa vastaan. He sotivat sinua vastaan, mutta eivät voita sinua.
sillä minä olen sinun kanssasi. Minä vapahdan ja pelastan sinut, sanoo Herra. Minä pelastan sinut pahojen käsistä ja päästän sinut väkivaltaisten kourista. Se oli Herran lupaus tälle nöyrälle itkevälle profeetalle. Jeremia oli vain parikymppinen, kun siellä Anatotissa Jerusalemin lähellä hän sai profeetan kutsun. Ja ylivoimaisesti pisimpää kaikista kirjaprofeetoista kesti hänen inhimillisesti äärimmäisen raskas ja vaikea elämänsä ja profeetan palvelu noin 50 vuotta. Ja häntäkin kokeiltiin. Painettiin kerrankin kaulaan myöten johonkin kuraliejuun kaivoon ja kuningas tulee, sitkiä tulee ja ajattelee varmaan, että kyllä nyt on mehut viestä menneet ja varmaan profetoi vähän mukavampia asioita. Ja tulee kurkkimaan, kun Jeremian pää näkyy sieltä liedun keskeltä. Onko sanaa Herralta? On! Sinut viedään Baabelin kuninkaan eteen. Ei Jumalan ihminen voi valehdella koskaan eikä pistää omiaan. Hän puhuu niin kuin Jumalan suusta on sana lähtenyt. Vieläkö luetaan Jesaja 19, jakeesta 16. Sitten katsotaan pari kohtaa Herran kauhusanan alla. Nämä ovat siis Jumalan kauhusanan alla. Jesaja 19 ja jakeesta 16. Eihän siinä niin paljon... Ei, minulla oli väärä luku. Jakeesta 16. Sinä päivänä Egyptien oleva naisten kaltainen, se vapisee ja pelkää Herran Sebaotin käden heilutusta, kun hän heiluttaa kättään sitä vastaan. Ja Juudan maa on oleva Egyptille kauhuksi. Niin usein kuin sitä sille mainitaan, pelkää se Herran Sebaotin päätöstä, jonka hän on siitä päättänyt. Sinä päivänä on viisi kaupunkia, erikoinen profetia muuten, mitä Egyptissä tulee tapahtumaan vielä. Sinä päivänä on viisi kaupunkia Egyptin maassa puhuva kanaanin kieltä ja vannova valan Herralle Sebaotille. Yhtä mainitaan nimellä Ir Heres. Sinä päivänä on oleva Herran alttari keskellä Egyptin maata. Ja sen rajalla Herran patsas. Ja sitten mistä se on merkkinä. Mutta sitten nyt vihaa ja murhaa tihkuva Syyria, Assur ja myöskin Egypti. Niin altaria kun ne on Israelia vastaan olleet ja vieläkin ovat. Egypti on ollut vähän Al-Sisin aikana rauhallisempi, mutta sieltäkin vielä tulee. Niin mikä valtava näkymä tämä Jesajan 19. luvun lopussa on. Ja kestä 21 luvun loppuun. Herra tekee itsensä tunnetuksi egyptiläisille, ja egyptiläiset tuntevat Herran sinä päivänä, ja palvelevat häntä teuras- ja ruokauhreilla, ja he tekevät Herralle lupauksia ja täyttävät ne. Herra lyö egyptiläisiä, lyö ja parantaa. He palvelevat Herran tykö, ja hän kuulee heidän rukouksensa ja parantaa heidät. Sinä päivänä oleva valtatie Egyptistä Assuriin, ja Assur yhtyy Egyptiin ja Egypti Assuriin. Ja he, Egypti ynnä Assur, palvelevat Herraa. Nämä Allahin palvojat. Jäännös tulee, joka palvelee Israelin Jumalaa. Joka palvelee Herraa. Halleluja. Sinä päivänä on Israel oleva kolmantena Egyptin ja Assurin rinnalla, siunauksena keskellä maata. Sillä Herra Sebaot siunaa sitä sanoen, siunattu olkoon Egypti, minun kansani, ja Assur, minun kätteni teko, ja Israel, minun perintöosani. Oi mikä kirkas tulevaisuus, siksi käydään niin ankaraa taistelua. On hyvä, että muistettiin täällä jälleen Benjamin Netanyahua. Eihän politiikassa kukaan aivan rähjääntymättä selviä. Se on selvä asia. Mutta rakkaat ystävät, yksikään Israelin johtaja ei ole sellaisella selkärangalla seissyt maansa ja kansansa puolesta kuin Benjamin Netanyahu on seissyt. Ja siksi kaikki pimeyden voimat ovat hänen kimpussaan nyt. Hänet yritetään kaataa. Hyvin teemme, kun rukoilemme, että Herra armossaan siellä ilmestyisi. Me olemme lukeneet Eelin kanssa tosiaan nyt Samuelin kirjoja. Eelin pyynnöstä ääneen tässä luimme tuolla Savonlinnassakin eilen. Ensimmäinen Samuelin kirja siellä Saulin, missä minä seilaan, Saulin vaiheissa. Muuten kun täällä on niin
kirkkaalla tavalla tullut jatkuvasti esiin Pyhän Hengen tarve ja todellisuus. Niin muistattehan, mitä Herra sanoi Saulista. Jumalan henki tulee sinun yllesi ja sinä muutut toiseksi mieheksi. Eilenkin pani merkille, kun luimme sitä, että Herra tarjosi ihan siunattua ja ihanaa osaa Saulillekin alussa. Jos Saul olisi vihkinyt amalekilaiset tuon lihan perikuva tuhonomaksi, niin kuin sana oli, ja muutenkin toteutunut Herraa hänen sanansa. Herra olisi pitänyt hänet pystyssä, mutta koska hän piti hauskana Herran sanan, Ruach HaKodes, Pyhä Henki poistui Saulin yltä. Hän, joka oli ensin tullut, Herra oli sanonut, pysähdy tähän, minä julistan sinulle Herran sanan. Ja sitten hän sai kuulla sanan, että Pyhä Henki tulee sinun yllesi ja sinä muutut toiseksi mieheksi. Mutta sitten ensimmäinen Samuel 11 ja 7, kyllä se oli. Jake 6 ja 7. Tässä vielä Saul voittaa amalekkilaisia, mutta ei tee loppuun saakka niin kuin Herra on sanan antanut. Kun Saul kuuli tämän asian, tuli Jumalan henki häneen, se pitäisi olla hänen ylleen. Pyhä Henki ei tullut olemaan kenessäkään vanhan liiton aikana. Se on monissa kohdissa. Sanotaan, että Bileamin ylle, että Pyhä Henki tuli häneen, mutta ei tullut. Tuli Bileamin ylle, Bileamin päälle ja sai siitä käsin tekemään, profetoimaan ihania asioita Israelista. Ei kirroamaan, vaan siunaamaan. Ja niin on tässäkin. Alkukieli sanoo, se tulee Saulin ylle. Pyhä Henki ja voitelu tulee Saulin ylle siinä vaiheessa. Ja hän otti härkäparin, paloitteli härät ja lähetti kappaleet kaikkialle Israelin alueelle sanansaatteen mukana ja käski sanoa, näin tehdään jokaisen härille, joka ei seuraa Saulia ja Samuelia. Ja Herran kauhu valtasi kansan, niin että he lähtivät niin kuin yksi mies. Ylivoimainen, lukumääräisesti ylivoimainen vihollinenkin joutui aina lähtemään tuolla tavalla. Ja Raamattua tuntevat muistatte, että Jumalan kansa lähti taisteluun sotaan periaatteessa kahdella tavalla. Joko Jumala oli sanonut, että mene, tai Jumala ei ollut sanonut. Joka kerta, kun Jumala oli sanonut mene, voitto oli ehdoton ja varma. Joka kerta, jos Jumala ei ollut sanonut, eikä näyttänyt vihreää valoa, tappio tuli. Ja se on meille Uuden liiton ajassakin. Hänen tahtoaan janoaville ja rakastaville siinä on valtava läksy tänä päivänä. Ensimmäinen aikakirja 14. Ja nyt nopeasti katsotaan muutama näitä kohtia, sitten vielä menemme johonkin, mitä Herra on sydämelle laittanut. En ole mitään kirjoittanut, mitä näistä sanoisin, mutta nämä Raamatun kohdat muutamat nopeasti laitoin. Mitä minä sanoin? Toinen aikakirja. Sanoinko minä toinen aikakirja? Sanoin varmaan toinen aikakirja 14. Anteeksi, jos minä puhun ensimmäisestä. Toinen aikakirja 14. Ja sieltä, mistä me luemme jälleen, jakeesta 13, joidenkin painosten mukaan se on jää 12, mutta tämän 3.3 käännöksen mukaan jää 13. Ja Aasa ja väki, joka oli hänen kanssaan, ajoivat heitä takaa Geraariin saakka. Ja etiopialaisia kaatui niin paljon, ettei heistä jäänyt ketään henkiin, sillä Herra ja hänen sotajoukkonsa tuhosivat heidät ja ottivat paljon saalista. Vainottivat kaikki kaupungit Geraarin ympärillä, sillä Herran kauhu oli vallannut nämä ja ryöstivät kaikki kaupungit, sillä niissä oli paljon ryöstettävää. Näitä on paljon näitä kohtia. Jumalan kauhu, Herran kauhuvaltaa, kansat ja yksityiset ihmiset. Ja silloin Jumalan ihmisellä ja Jumalan kansalla voitto on aina ehdottoman varma. Me emme hirveän pitkään enää viivy, mutta käännämme vielä ensimmäisen Pietarin kirjeen ja sen ensimmäiseen lukuun. Katsotaan, mitä Herra antaa huomenna. Niin kuin sanoin, niin tavalla tai toisella kaikki nämä, myöskin huomenna, vaikka
varsinaisena otsikkona ei ole Jumalan valinta tai siihen liittyvä sana, niin nämä liikkuvat kaikki kuitenkin sillä alueella. Kuinka kaikkivaltias Jumalan pyhä, kaikkivaltias valinta on hänen ihmistensä, hänen asioitensa, hänen paikkojensa, hänen tekemistensä yllä. Mutta että me olisimme sillä voittajan puolella, kun Jumalan kauhu, kun Herran kauhu valtaa hänen vihollisensa. Voi olla, että joskus jää lukematta, kuinka paljon Pietari kirjoittaa pyhässä hengessä ensimmäisen kirjeensä parissa ensimmäisessä jakeessa. Me näemme sielläkin valinnan, mutta sitten paljon enemmän. Pietari, Jeesuksen Kristuksen apostoli, valituille muukalaisille, jotka asuvat hajallaan Pontossa, Galatiassa, Kappadokiassa, Aasiassa ja Bityniassa. Ja nyt jakeessa kaksi on valtavan paljon syvällistä asiaa. Avain asiaa sille, että me tuntisimme elävästi olevamme Jumalan armossa ja Jumalan rauhassa, taistelun riehuessakin. Jae kaksi. Jotka nämä valitut siis, jotka Isän Jumalan edeltä tietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellensä vihmottaviksi, lisäätyköön teille armo ja rauhaa. Oi mikä valtava jae. Ensinnäkin Isän Jumalan edeltä tietämys on ollut jokaisen kohdalla. Isän Jumalan edeltä tietämys oli sinun sisar ja veli. Isän Jumalan edeltä tietämys oli tämän sanan keitaan kohdalla paljon paljon ennen kuin hän lähti tänne veli Kalervon viimeisenä päällikkönä uskovaisen miehen. Raivaa maan sitä, mitä kaikki valtias on suunnitellut tämän paikan suhteen. Isän Jumalan edeltä tietämisen kautta kaikki tämä on tapahtunut. Ja miten se on tapahtunut? Hengen pyhittämisen kautta. Kun Jeesuksen veri pesee meidät puhtaaksi synnistä, niin Jumalan hengen voima pyhittää, Jumalan hengen voima erottaa meidät. Amen. Sitä tarkoitusta varten, joka taivas on aivotellut sinua ja minua varten. Se ei tule teologista opistoista, se ei tule raamattukouluilta, se ei tule ihmisen kautta. Se tulee sen kautta, että pyhä henki erottaa siihen työhön, jonka kaikki valtias Jumala on aivotellut. Isän edeltä tietäminen ja hengen erottava voima ja vaikutus. Edelleen pyhässä hengessä Pietari jatkaa. Ovat valitut mihin? Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen. Jos Herra suo huomenna ensimmäisessä, on otsikkona Kristuksen kuuliaisuuteen valitut. Ja minä en epäile teidän kenenkään Raamatun syvällistä tuntemusta. Täällä on syvällisempi Raamattua tuntemia kuin minä. Mutta sanon jälleen niin, että joskus saattaa mennä tällainen syvällinen asia vähän niin kuin juosten ohi. Siinä on paljon, paljon enemmästä kysymys kuin yhtäkkiä arvaammekaan, kun sanotaan, että Kristuksen kuuliaisuuteen valitut. Sellainen ihminen on oman tahtonsa luovuttanut pois. Sellainen ihminen on. Paavali käyttää jopa niin voimakasta sanaa, ei ainoastaan palvelijasanaa, vaan Paavali käyttää sanaa orja itsestään. Hän on niin alistettu Jeesus nasaretilaisen tahdon alle, että vanha ylpeä Saulus Tarsolainen on kokonaan syrjään laitettu. Ja uusi isäntä kuljettaa häntä. Pietari etenee tällä tavalla. Tämä on Isän Jumalan edeltä tietämys. Tämä tapahtuu hengen erottavan voiman vaikutuksesta. Ja se saa aikaan ei vain kuuliaisuutta Kristukselle, vaan Kristuksen kuuliaisuutta meissä. Hän, joka tosi ihmisenä, Jumalan lihassa, kulki myös tosi ihmisenä tämän pallon päällä, viitoittain tämän tien. Ja edelleen me olemme saaneet synnit anteeksi hänen peressään. Mutta
Tekisi mieli kysyä, en nyt pyydä ketään nostamaan kättä, mutta minua tekisi joskus mieli kysyä, että kuinka moni on pysähtynyt siihen, että Jeesuksen veressä niin valtavan ihana asia ja kaiken perusta kuin onkin, että me saamme siinä synnit anteeksi, että meidät vanhuskautetaan lahjavanhuskaudella, syyttömäksi julistetaan, että veri pesee puhtaaksi, niin ihana asia kuin se onkin, niin Jeesuksen veressä on uskovalle sielulle syvällinen ruoka ja ateria tavalla, joka liian usein jää koskettelematta. Mutta Pietari viittaa siihen. Ei hän enää viittaa niinkään sielun pelastukseen, kun hän sanoo, että tämä isän edeltä tietämys, hengen erottava voima ja Kristuksen kuuliaisuus, se pitää teidät tässä veren vihmonnassa koko ajan. Ja kun te olette tässä, niin silloin teille lisääntyy armo ja rauha. Tässä taisteluitte ja melskeen ja tässä kauheassa ajassa, missä me elämme. Rakkaat ystävät, Herra pelasti, hankki meille taivasosuuden. Mutta Herra hankki meille myöskin uskovina voittoisan polun tätä aikaa varten. Mutta mikä on sinun saksalainen rikosfilmisi, joka minulla on, josta Herra sanoi, tuonko annat viedä jotakin, mitä minä antaisin sinulle? Mikä on sinun pimeä kohtasi, jossa sinä käytät aikaasi ohi Jumalan suunnitelmien? Anna Herran nyt painaa sormensa sinun. Ja minä pyydän armoa, että hän yhä enemmän saa minussa painaa sormensa siihen. Ja minä näen täältä sanasta, kun tämä hengen erottava voima meissä tapahtuu, niin veren vihmonnan alla saa olla koko ajan. Ja silloin, kun nämä aallot ja myrskyt vyöryvät tässä ajassa, niin lisääntyvässä armossa ja rauhassa, yli ymmärryksen käyvässä rauhassa, Jumalan lapsi saa elää ja mennä voittajana tätä matkaa aina kotiin saakka. Amen. Taivaallinen Isä, me pyydämme, että tämä vajavaisen samikielen sana, Pyhä Henki, saa tehdä eläviksi jokaisessa sydämessä. Herra, missä me olemme puolisydämisesti vaeltaneet, niin kiitos armon päivässä, että sinä rakkaasti kutsut meitä antamaan elämämme elävänä otollisena Jumalalle kelpaavana uhrina. Herra, täällä sinun alttarillasi tänä päivänä. Me kiitämme, että saamme kohottaa jälleen pyhät kädet ilman vihaa ja epäilystä. Me kiitämme Kalervo-veljestä ja hänen perheestään, Herra. Me kiitämme siitä tien raivauksesta, jonka hän teki tällä tontilla. Me kiitämme, Herra, siitä, miten avasit ovet tähän paikkaan. Me kiitämme, Herra, että kaikki ulvat sudet, vaanivat sudet ja kiemurtelevat käärmet, myrkkykäärmet, sinä paljastat, sinä murskaat, sinä riisuit aseet hallituksilta ja valloilta. Ne on julkisen häpeän alaiseksi asetetut ja Herran kansa saa vaeltaa voittovoimassa. Ja Isä, me rukoilemme niiden puolesta, jotka väärin vaikuttimin lähtivät ja alkoivat kylvää noita kiertelevien koirien ääniä tuolla lähimmäisiin. Me pyydämme armoa, verenpuhdistusta, paluuta Golgatan lähteelle. Herra, anna tässä paikassa pian sykkiä yhden sydämen ja yhden hengen, yhden voiman, Jumalan voiman, niin että yksi ainoa nimi saa täällä kunnian ja kiitoksen. Ja kukaan ei kerää omia ansioluotteloitaan, ei omia Eskon puumerkkejä, ei omaa lehmää ojassa. Tämä joukko on joukko, jonka Jeesus Messias verellään osti itselleen omaisuudeksi. Ja Herra, kaikukoon tällä paikalla sana siltä perustalta aina. Me kiitämme, että voittajan käsi on ojennettu sanan keitaan ylitse. Herra, vihollinen on häpeään asetettu. Me pyydämme omalle kohdalle, rakkaittemme kohdalle, läheistemme kohdalle, naapureiden ystävien, niiden kohdalle, joita kohtaamme tällä ajassa. Anna armollisen kätesi ja henkesi olla yllämme ja tee meistä koko sydämisiä Jeesuksen todistajia. Maksoi mitä maksoi. Amen. Ja Herra, silloin kun tällaisetkin sanat sinä testaat, tuliko ne sydämestä vai huulitään järjestä,
Kiitos, että silloinkin hän, joka vihollisilleen lähettää Jumalan kauhun ja Herran kauhun, Herran enkeli käy edellämme ja hän, meidän vihollistemme vihollinen, on voittaja tässäkin taistelussa. Jeesuan Messian nimessä. Aamen.